Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes. Meidän pitäisi lähteä käyttämään Opelia katastuksessa. Viimeksi se jäi piästöistä kiinni, mutta katsottapa nyt, että mitenkä äijien käy. Lähdetään tankkoamaan Opelia ajelemaan kohti katastuskonttoria.
Looking past my reflection, thinking about what you mentioned. It was supposed to be the one to take every last pain away. Nothing on our loving, maybe time told us that we were different. Did it break you down? Staring at the ceiling, fighting off a feeling. One more minute, 'cause I just don't wanna come down, don't wanna go. Harvinainen homma, traktorikki mahtui jo talliin. Elikkä Opelin homma olisi sitten sitä myöten selvä. Leima tuli ja turvallisia kilometrejä. Päästöarvot näytti niin hyvältä, että ei juuri paremmat vois edes olla. Pikkusen on talliin raikottu tillaa. Saa ruveta seuraavassa jaksossa jo sitten M20 konetta purkamaan. N52 on laitettu vähän sivuummalle. Katellaan tosiaan mitä sieltä sitten kanssa löytyy ja missä kunnossa se tuo M20 on, että milloin ruvetaan sitten swappia tekemään, mutta ne kaikki selviää sitten viikon päästä. Nyt alkaa Opelin homma olla tosiaan sillä, että siitä ei enää videota nähdäkään ja pikkuhiljaa alkaa renkkaiden vaihto hommat. Tossa jo E3 kun tossa vaihdettiin renkaat, että on mukavampi ajella tuolla liukkaalla. Mutta kiitos kun katsoit video, jätähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilannut kanavaa, niin pistähän viimeistään nyt tilluun se. Me katsellaan viikon päästä M20 moottoria sitten ja vähän siihen liittyvää puuhaa. Se on morjes! Mittepä veikkotte mitä sieltä löytyy.